Moi ja tervetuloa uuden videon pariin! Tänään jätetään taas Arsenal Carreria, eli me ollaan nyt ihan kohta tammikuussa. Ja täytyy sanoa, että toi valioliiga ei ole mennyt ihan hyvin, mitä mä niinku olisin halunnut. Että me ollaan liigassa neljänsiä, ei mennyt mitenkään ihan putkeen. Mutta toisaalta kyseessä on Arsenal, joten mitä muutakaan voisi odottaa. Mutta jos sä dikkaat tästä sarjasta, jätä ihmeessä tähän videon tykkäys. Vaikkapa 500 tykkäystä, joka on tunnekana, olisi tosi kova juttu. Ja jos sä oot vielä uusi tällä kanavalla, niin muista tilata se kanava tosta alta. Ja kun oot tehnyt niin, tilaa ihmeessä samalla myöskin mun toinen kanava. Löytyy nimellä Snipuks Extra. Ja mä jätän myöskin linkin tonne videon kuvaukseen tonne alas siihen kanavaan. Mutta tammikuussa on tarkoittaa tehdä uusia hankintoja. Sitä ennen kuitenkin vielä pistetään treenit tästä näin käyntiin. Eli siellä on Keiniä, Bellerin ja sun muita kehittymässä. Totta kai, että tein Arsenalin paljon hankintoja tässä niin kun, tavasta eka kausi mulla Arsenalin peräsimessä, se on vielä mikään farssi, jos mä heti ekalla kaudella voitan valioliikaa, mutta tein kuitenkin paljon hankintoja, että sinänsä niin kun, saumathan siihen olisi, että kärjestä löytyy Keinää ja Aupaa, sitten on Kevin De Bruyne Caminä, Donnarumma maalissa, on Sylee, ja myöskin Jimenezin osti, mutta se on nyt loukkaantuneena, täällä on nyt Mustafi sen aikaa sen tila, mutta normaalisti Mustafi on toi vaihtopelaaja tällä hetkellä. Ja sitten myöskin David Alaban on hommannut. Meillä ei vissiin budjetti hirveästi ollut enää jäljellä niin kuin näiden hankintojen jälkeen. Et sitä löytyy jo 2,36 miljoonaa. Tässä ei paljonko tammikuussa voi tehdä silleen, paitsi totta kai vaihtaa pelaajia niin kuin suoraan toisin. Se on tietysti niin kuin mahdollisuus, yksi mahdollisuus tietenkin. Ja onhan tässä niin kuin muitakin, yli myydä pelaajia, ostaa sillä rahaa sitten uusia pelaajia. Totta kai tämä nyt on se kaikkein niin kuin loogisin ratkaisu. Mutta hei, tosiaan joulukuun viimeinen pelaaja on vielä Crystal Palacea vastaan matsi. Et pelataan se, tai no simuloidaan se nyt tästä ensimmäiseksi alta pois. Ja sitten päästään tammikuuhun. Eli De Pucci on vähän huolestunut siitä, että tai se meistä on siis lisää peliaikaa, mutta mä oon täysin eri mieltä, koska 31-vuotias Jannu jo, tai ei se ole mikään Jannu enää silloin, niin ei se vaan niinku ei se vaan niinku mahdu mun tulevaisuuden suunnitelmiin. Varsinkin, kun mun jengistä löytyy maailman lupavimmista RP:istä, niin ei siinä oikein De Puccille ole tilaa silleen. Tää peli päättyy sen tää 4-1, vakuuttava voitto. Crystal Palacelta iskee Benteke yhden maalin, totta kai kukas muukaan, mutta meitsiltä iskee Oxlade-Chamberlain, De Bruyne, Auba sekä Giroud. Itse legenda, joka tuli Kanein tilalle vaihdosta. Ja me hittää tähän yhden treenit laittamaan myöskin taas tähän väliin, että niin kun, kyllä niitä vaan kannattaa treenata niin kun silloin, kun vaan ehtii. Manu johtaa liikaa vissiin kohtuu selkeästikin. Kane saa tästä treenistä A-ratingin. Finishing silloin kohta 92, eli niin kun pitäis paikan saadessaan niin kun meidän pallot verkon perukoille, mutta joo, eli Manu johtaa 10 pojalla, se on aika paljon niin kuin valioliikassa, niinkin iso johto. Ja sitten toi meitsi on Chelsean kanssa tasapisteissä, mutta kahdella huonompi maalisuuden ja Stoke on 4. Se oli yhdessä vaiheessa peräti toinen, mutta nyt se on vähän tippunut. Ja toi tasapisteissä ollaan kaikki Chelsea, Arsenal ja Stoke, tosi tiukka niin kuin. Jostain syystä City on niin kuin tosi alhaalla yleisesti näissä kärereissä, niin kuin mun Manu kärereissäkin se on niin kuin siellä ihan jossain keskikastissa, ja nytkin niin kuin vasta 9. Myöskin Liverpool 7, okei, se on aika perussijoitus, okei, viime kaudella kyllä menesti ihan hyvin, mutta siellä niin kuin yleisesti, ja Spurs 8, että joo, Leicester on niin kuin 19, että tässähän se on vielä niin kuin tavallaan hallitseva mestari tässä, koska niin kun FIFA 17 tuli, niin Leicester on hallitseva mestari, niin ottaa huomioon sen, niin aika huonosti lähtenyt toinen kausi käynyt, tai no tää kuluva kausi, mutta toisaalta eihän Leicesterin kausi mennyt oikeastikaan ihan putkeen niin kuin nytte viime kausi. Joo, tammikuussa ollaan nyt sitten, ensimmäinen päivä lähtee tästä. Mitäs mä voisin tehdä tässä? Mitäs mä voisin tehdä ainakaan suoraan rahalla, en pysty tekemään mitään siirtoja käytännössä. Siellä on äijä lainalla, muun muassa tää Campbell sit kun tää vaan palaa lainaltaan, niin tämän mä voisin myydä. Varmaan moni muistaa, eikö ollut MM-kisat kun oli niinku tää Campbell hype? Joo, Costa Rican paidassa oli silloin tottakai, no siis nykyäänkin on, niin silloin se hype, kun siirtyi Arsenalille, oli niinku oikeasti tosi korkeeta, mutta nyt se on käytössä niinku unohdettu kaveri. Kuinka moni edes muistaa tämän Campbellin? Kertokaa kommentteihin, jos tämä nimi herättää edes jonkunnäköisiä niinku muistoja vielä. Ja joo, paljon äijää on lainalla siis. Tiimi näyttää hyvältä, mutta joitain muutoksia ehkä kaivataan vielä tammikuussakin. Esimerkiksi Elneniä mä oon koittanut myydä, se piti siirtyäkin Crystal Palaceen, mutta siinä sitten kun niinku ne hyväksyi sen summan, niin jotain siinä tapahtui niinku Elnenin ja Palacen välillä. Ehkä sopimuksessa tai jotain tällaista kuvitteellista, että se ei sit siirtynytkään lopulta. Mut joo, tää Lucas Perez siitä lopuinen voisi ollakin fiksu. Heitä se niinku transferlistalle oikeastaan, koska toi kohtuu vanha, ei oo mun joukkueessa oikein tulevaisuutta.
Ja sama juttu Depuchissa, toki sen arvo on vaan 6 miljoonaa, mutta en mä täällä mitään myöskään tee. Ja toi tän Herreran mä ostin ehkä vähän turhaa, se on 27-vuotias, mä en oikein tiedä mikä järki tän ostamisessa oli. Tää taisi olla mun eka hankinta Arsenalilla, jotenkin mä ajattelin, että se budjetti ei vaan riitä niin kuin oikein sen parempiin välttämättä kuin tähän Herreraan. Et mä en tiedä, ehkä nyt vielä tammikuussa kehtaa luopua tästä, mutta niin kuin tässä aika lähiaikoina Herreran myyminen voisi olla ihan fiksua jopa melkeinpä. Kuitenkin niin kuin arvo on vielä se vajaa 30 miljoonaa. Ja kun ikää tulee pikkuhiljaa, niin mä en oikein tiedä, miksi mä hankein tämän. Jotenkin se vaan tuli hankittua sieltä. Tietysti mä ajattelin, että niinku tollasia niinku aika hyviä keskikenttä, niillä olisi niinku tarvetta mulle, mutta ei. Herrera on vielä avauksen mies, mutta siellä voisi hyvin tulla just joku Ramsey, Saka tai Wilshere, jotka hoitaisi niinku hommansa ihan yhtä hyvin kuin mitä toi Herrera. Mennään nyt pari päivää tammikuusta eteenpäin, koska toi tälleen niinku heti, kun ei mulla vielä mitään oikein, mitä mä tekisin. Jos joku Lucas Persin taas jonkun muun saa myytyä, se olisi ihan positiivista. Täällä toi on pelikielos toi Bellerin, eli nyt vissiin Depuchi saa itseasiassa peliaikaa. Onko toi jotain muita? Annetaan Depuchille sitten kerrankin peliaikaa. Kerran sä pyysit sitä, niin siinä myöskin saat sitä peliaikaa sitten. Eli ole hyvä vaan. Että joo, tosissaankin seuraava peli on, oliko se Bournemouthia vastaus, en ihan väärin muista. Kyllä vaan, joo. Vieras peli, jotenkin fiilis, että tästäkään ei tuu voittoa. Nimittäin nämä on ollut vähän nihkeitä nämä tulokset viime aikoina. Eli tää peli tulee sieltä 2-1 voitto. Auba sekä Kane iskee molemmat. Oltiin häviöillä minuutia, että toi Afobe teki 35 minuutin kohtaalla, mut siitä minuutin päästä sitten tää Gabonin mies Pierre-Emerick Aubameyang pääsi myöskin tasoittamaan. Ja sitten Kane teki voittomaaliin. Et niinku sinänsä tekis mieli ostaa joitain pelaajia, mut sit taas kun budjetti ei riitä, ei kun meillä on palkkapudjetta 1,4 miljoonaa. Joo, eli siinähän on säätämisen varaa. Joo, tää suhde oli ihan miten sattuu. Eli totta, tuolta me saadaan nyt niin paljon. Pidetään se 250 tonnissa suunnilleen. Nyt olisi 30 miljoonaa budjettia. Ja jos mä tosta vielä myisin jonkun Lucas Perezin tai jonkun, niin kyllähän sitä taas äkkiä alkaa sitä budjettia olla. Yksi mitä mä voisin haluta olisi just joku laituri, koska toi mulla on laitureina Walcott, Oxlade, Chamberlain, Iwobi ja tälleen, niin mä en tiedä, onko niiden laatu ihan tarpeeksi. Yhden hyvän laiturin ostaminen voisi olla hyvä, että tsekataan toi Walcott ja Oxladein arvo. Ja just jommakumman niistä tarjoisi jostain ja rahaa sit siihen päälle, niin vähän parempaa laituriin. Mun mielestä olisi ehkä fiksua tässä vaiheessa. Eli Oxlade Chamberlainin arvo on 21,5 miljoonaa, ikä 23. Mites sitten Walcott? Walcott on 16,5, ikä 27. Mieluummin luopuisin Walcottista ehdottomasti, nimittäin 4 vuotta Oxladea vanhempi, mutta sitten taas arvo on myöskin vähemmän, että saa nähdä miten onnistuu. Myöskin Aaron Ramsey on sanonut, jota mä en silleen niinku tarvii. Et joko se tai Herrera voisi tässä lähteä viimeistään niinku ensi kesällä, ellei sit jo nyt niinku talvella. Miten saa mun scouttiaset, olinko mä hoitanut ne kuntoon? Kyllä ne pitäisi olla ihan kunnossa. Eli lähdetään sitten vaan katsomaan eri niinku liigoista, eri näistä top-liigoista, mitä kaikkia laiturit olisi niinku tarjolla sopivaa hintaa mun budjettiin mahtuen. Elikkä onko täällä muita kuin ei, ja täällä on pelkkä Kylfi Sigurdsson. Miten sitten Bundesliga? Löytyykö täältä? Täällä olisi Mario Götze, se ei kyllä laituri, mutta kaiketi voi pelata myöskin LM:ää. Eikö Götze ainakin aiemmin pystynyt pelaamaan LM:ää? Kyllä mä se olettaisin, että voisi vieläkin pelata. Pelata LM:ää, löytyykö täältä jostain tietoa siitä tarkemmin? Ei. Mario Götzehän oli aiemmissa karereissa, niin kuin, vaikka pari vuotta sitten niin kuin, se nousi aina sen tyyliin plus 90, mutta nyt sen potentiaali on vähän niin kuin kadonnut, kun Götzestä ei ihan tullut niin hyvää pelaajaa, tai ainakaan vielä tullut, mitä sillä oli niin kuin potentiaalia aikoinaan. Mä voisin melkeinpä laskea sen varat, että Götze niin kuin pystyisi pelaamaan LM, koska mä oon käytännössä varma siitä, että se pystyy pelaamaan siellä, nimittäin siitähän on niin kuin ollut informeakin LM-korttina, siis kyllä se on pelannut vasenta laitaa, eli mä pistän niinku Götzen ehdottomasti niinku harkintamena, se menisi tohon meidän niinku budjettiin hyvin mun mielestä, et Götze vasen laita, plus Götze ei enää paljon osteta kärerissä mun mielestä, aika ainakin mitä mä niinku törmännyt, sitä ei kukaan edes ehdota, että mä ostaisin sen, mut se nyt tuli tolleen vastaan, sitten La Ligasta, mun pitäisi ehkä laittaa erikseen niinku, et näettis laitureita, meillä on nyt, no joo, nythän näin eti laitureita, totta, eli sen takiahan täällä ei ole laitureita. Tehdään siitä Götzestä melkeinpä tarjous. Mua kiinnostaa se, plus se menee niin hyvin tohon meidän budjettiin, millä me etsitään pelaajia. Elikkä se on just tullut Bayernista, mutta koska nyt on kyseessä jo tammikuun, niin mun mielestä se pystyisi hankkimaan se. Joo, pystyisin. Elikkä tarjotaan Theo Walcottia Arsenalille, Dortmundille.
Oli sille jopa Dortmundin niin kuin tapainen pelaaja, että semmoinen niin kuin nopea pelaaja. Dortmundhan ostaa usein nopeita pelaajia, kuten just niin kuin Aubakin siellä. Tosin enää tässä kärjessä ei ole nimittäin meitsi, just ostin Dortmundista pois. Ja sitten niin kuin Walcottin toiseen, se on vähän niin kuin Dortmundin kynimistä samalla. Eli lyödään alkuun vaikka toi 15 miljoonan tarjous. Musta tuntuu, että tää on ehkä vähän liian vähän, mutta kyllä sen 20-25 voisi vielä maksaa hyvinkin. Ja jos Götze jostain syystä pystykö pelaamaan vasenta laitaa, niin sit se on vaihto tota Cami melkeinpä, tai vaihdan sitten formaa, mä en tiedä, täytyy funtsia. Mä nyt lasken paljon sen varaa, että se pystyy pelaamaan siellä. Kevin De Bruyne tulee offeria, no Barsaa kiinnostaa 88,5 miljoonaa. Se on iso raha, mutta ei mua niinku Kevinin myyminen kuitenkaan kiinnosta missään nimessä, että vasta just kesällähän se tulikin tänne Arsenaliin. Että jos Barsa 188 miljoonaa kiinnostaa maksaa, niin silloin me päästään jonkunnäköiseen yhteisymmärrykseen, mutta paljonkaan sen pienemmästä summasta ei. Ja Ramsey haluaisi lisää palkkaa, mutta arvaas mitä Ramsey? Sä varmaan lähet kesällä, joten mä en tarjo sulle lisää palkkaa sen takia. Et jos mä pitäisin sen, sit mä voisin tarjota lisää palkkaa, pitää sen tyytyväisenä, mutta ei. Kun se ei kuulu mun tulevaisuuden suunnitelmiin, niin en näe fiksuna. Ja Dortmund niin ei oo kiinnostunut Walcottista. Okei. No se saa vähän asioita hankalemmaksi. Olisikohan ne kiinnostuneita sitten Lucas Perezistä? Sekin olisi niinku, Lucas ei ole ollenkaan tyytyväinen täällä, että niinku näette, todella niinku tollanen onneton ja joo, eli pistetään Peres ja 15 miljoonaa. Mä en tiedä, onko ne kiinnostuneita niinku Peresistäkään, mutta täytyy muistaa, että mä astin niitä Auban. Eli mä en tiedä, mikä Dortmundin hyökkäjätilanne on, että ehkä niillä jopa olisi käyttöä Peresille. Todennäköisemmin kuitenkaan ehkä ei. Ja meillä on nyt Bristol Cityä vastaan toi Cup-peli. Mulla ei mitään erikseen Cup-miehistöä ole. Toi Barca tarjoaa 90 miljoonaa, se on kyllä aivan liian vähän. Ne ei käytännössä korottanut sitä aiempaa tarjousta. Joten meitsi hylkää kaikki tulevat tarjoukset niinku Barcalta Kevin De Bruyneen liittyen. En näe fiksuna myydä sitä tähän väliin. Mulla ei ole niinku siihen oikein varaa. Mutta niin mulla erikseen Cup-miehistöä ole vielä. Ei kun on. Onhan mulla. Mitä mä oikein selitän? Eli täältä vaan Jimenez pois ja toi vaikka tää Holding toppariksi. Ja olisiko sitten Gipsillekin vähän peliaikaa? Ei. Ei Gips oikein kauhean tarpeellinen ollut täällä. Tai joo, pidetään alapaavauksessa. Ja täällä Xhaka on kans vähän, itse otetaan enemmän Xhaka, niin sit niinku Xhaka ja Wilshere olisi mun Cup-miehistön keskikentät, ja sitten Ramsey jäisi täysin ulkopuolella, ja Ramsey mä myisin nimittäin, jostain näistä pitää luopua, mut mä en silti luovu Ramseystä vielä ihan nyt, et niinku vasta kesällä melkeinpä, et jos sitä sattuukin tarvitsen, niinku äijät itse asiassa, kyllä, joo, mä luovun Ramseystä melkeinpä vasta kesällä. Eli nyt tuu kauhean tarve niin kuin yhtäkkiä rahalle, niin kesällä ennemmin, kun mä en kuitenkaan saisi pitää sitä budjettia, mitä varmaan siis saisin, niin kuin kauden yli, joten sitä ei ole mielestäni fiksua myydä siltikään nyt. Tää pitäisi hoitaa, että mä en usko, että Bristol Cityllä mikään älytön kokoonpano on, plus tää on meidän kotipeli vieläpä. Että tää peli päättyy puhtaasti 3-0, sieltä molemmilta jokoilta missaa myöskin äijät pilkkuja, mutta maalitiket on Sule, Oxlade-Chamberlain sekä Wilshere. Ihan tyydyttävä tulos, että mennään tosta cupista jatkoon. Vai oliko toi kaksosainen cup? Tai kaksosainen peli? Mä en oo ihan varma. Mutta joo, edelleen Manu johtaa sillä 10 pisteellä. Siinä on kyllä niinku työmaata ottaa ne kiinni. Dortmund on kiinnostunut Lucas Perezistä. Okei, no hieno juttu. Mut pyytäis 44 miljoonaa siihen päälle. Et se ei ihan onnistu, mutta on niinku positiivinen, että niinku ylipäätänsä kiinnostuneita. Joten mä veikkaan, että tästä tulee kyllä diili niinku jotenkin tapahtumaan. Eli lyödään nyt 25 miljoonan tarjous. Ja sit on vielä vähän varaa korottaa tosta, mutta ei enää paljon. Ja tää tulee myöskin Ospinasta offeria. Elikkä Marseille tarjoaa 10 miljoonaa ja Ospina on mulle pelkästään kakkosveska. Ja Donnarumma pelaa niinku kaikki pelit, kunhan se on vaan kunnossa. Joten hyväksytään suoraan tää. Mä en edes lähde pyytämään edes pikkusen lisämenä. Välillä niinku hylkääs ja niinku mä en tee Ospinalla mitään. Ja nyt me saadaan varmasti käytännössä Götze myöskin noitten rahojen turviin. Joten toi oli siinä mielessä aika jees jopa tarjous. Pelataanko me tänään yksiäkään harkkoja livenä, mä en tiedä. Nyt kun tiipistetään ainakin simuloiden noi harkat tästä eteenpäin ja katsotaan, että miten tässä käy. Elikkä sieltä pärähtää tulokset on D, C. Että ne harkat ei mennyt ihan putkeen reitingeen puolesta. Mutta tämä kaiketi muuten aika paljon niinku tuurista kyse, mitä noita reitingejä tulee. Nyt vaan eteenpäin. Perjantai 13 on tossa päivänä myöskin. Elikkä sieltä tulee. Okei. Ei mene Ospina Marseilleen, valitettavasti. Offere tulee Giroudista, no taisi ihan hyvä jopa myydä. 17,5 miljoonaa Dortmundilta.
no hei Dortmund, jos te niinku Lucas Perezin haluatte, niin ette te niinku Giroudia saa, ette te niinku molempia pysty millään hankkimaan, että niinku, kyllä mä yhtä vaihtohyökkäjääkin tarviin. Et mä jätän tän vielä tällaisena, ei vastaa vielä mitään. Katsotaan eka, että mitä siinä Kötsen siirrossa käy, ja sen jälkeen mä vastaan niinku funtsin tota. Ja tota, Jimenez palailee pikkuhiljaa loukkaantumiseltaan. Se on hieno juttu. Nyt on liigapeli Swan siitä vastaan. Tätä Jimenez ei pelaa vielä, mutta edelleen 44 miljoonaa Dortmund pyytäis. No tota, Peresin arvohan oli toi, mikäs se olikaan, Lucas Perez. Sen arvo on 17 miljoonaa, ja Giroudin oli 21. Ja te halusitte Giroudia nimenomaan, niin kun siitä tuli jo tarjouskin. Eli olisiko Oliver Giroud ja 25 miljoonaa sitten mitään? Jos tääkään ei onnistu, sit menee vähän hankalaksi. Et nyt niin kun Dortmund pyytää melkeinpä liikaa Kötsestä. Tai en mä tiedä, menee vähän hankalaksi kuitenkin. Ja toi, joo, tää oli tää sama, mihin mä päätin olla vielä vastaamatta. Mut tota, pelataan nyt tää liigapeli Swansea vastaan seuraavaksi, että päästään niinku sekin tästä alta pois. Eli tästä vaan simuloiden tää Swansea-matsi. Olisiko nyt tämä jakso, mehän ei ole vissiin hävitty vielä, mä menin Cup-miehistöllä vahingossa valioliigapeliin. Tää ei tiedä hyvää. Voitetaan silti, Jack Wilshere iskee ainoa maali, ne on loistavaa. Kerrankin yllätti niinku Arsenal positiivisesti. Noni, no selvä homma, sieltä tulee voitto. Eli tää jakso on mennyt kyllä pelillisesti hyvin, että me ollaan nyt liigassa toisia. Stoke on noussut taas kolmanneksi, tosin Chelsealla yksi peli vähemmän. Ja tota, Manu edelleen kärjessä ihan selkeästi. Et musta tuntuu, että Manu voittaa kyllä nyt valioliigan. Meitsi tavoittelee sijoja 2-3, kunhan niinku mestariliigan pääsee ensi kaudella, se olisi niinku hyvä. Ja Dortmund hyväksyy myöskin 25 miljoonaa plus Oliver Giroud, eli lyödään se diili sitten pakettiin. Eli sieltä tulee Mario Götze, pyytäisi 80 tonnia ja 3 vuotta, eli pistetään vaan 4 vuotta. Ja näin on sitten Götze todennäköisesti signattu, että se on hieno juttu, että kunhan se vaan, jos se pystyy pelaa vasenta laitaa, niin mä oon tyytyväinen. Ehkä jopa oikeeta laitaa, se on ehkä liikaa pyydetty, että niinku pystyisi molempia laitoja plus kämiä pelaa, mutta eihän sitä tiedä, mä en ole täysin varma nimittäin noista. Varmasti se voisi tsekata jostain, mutta mä en tykkää käyttää mitään apusivustoja niinku career modeen pelatessa, niin se on vähän silleen, en mä tiedä, ei se nyt huijausta tietenkään, mutta vähän tylsää. Esim. Katsoa, että millä on kaikkein korkein potentiaali tai mitään tällaista. Tos kuitenkin treenitulokset, ja joo, Burnleytä vastaan olisi sitten valioliigapeli. Katsotaan, jos Götze tulisi vielä sitä ennen, elikkä joo, kyllä, Mario Götze hyväksyi sopimuksensa. Eli Götze pääsee varmaan heti sitten avaukseen. Oliver Giroud lähtee, myöskin Dortmundin itse legenda häipyy Arsenalista. Ja tässä olisi vähän offereita sitten, elikkä on Donnarummasta. Southampton tarjoaa Donnarummasta, okei, 29 miljoonaa, Donnarumma ei ole myynnissä käytännössä millään hinnalla. Pitäisi ainakin niin kuin toi tosi iso summa olla. Ja tota, Bellerinista 25,5 miljoonaa Cityllä, hei come on, sitten maksatte Walkerista, saatte 50 miljoonaa oikeesti, ja te luulette, että Bellerin lähtee noin halvalla, no ei todellakaan, hylkää jälleen kerran kaikki tarjoukset, ja täällä oli vielä jotain muitakin, elikkä Manu haluaisi Aubaa 58,5 miljoonaa, hylkää jälleen kerran, meidän Manu johtaa jo liikaa niin ylivoimaisesti, niin en mä vois sinne päästä vielä meitsiin. No oikeastaan ehkä kakkosyökkä, ehkä Kane on ykkösyökkä ja Aupa kakkosyökkä, nimittäin Kane on myöskin nuorempi ja overall käytännössä sama. Ja Deputsis tulee 5,5 miljoonan tarjous Southamptonilta. No jos 8,5 miljoonaa maksatte, sit mulle niinku käy, mutta tota, ei ehkä ihan noin halvalla kuitenkaan. Ja joo, Kötse siis saapuu nyt tässä näin, elikkä tsekataan vaan se, että millä pelipaikalla se pystyy pelaamaan. Elikkä Mario Kötse täällä näin, 8,3 rated, eikä se voi pelata LM:ää. Eikä se voi pelata LM:ää. Mä olin käytännössä varma, koska se on oikeastikin pelannut LM:ää. No ei siinä auta itkeä, mutta tota, tai voihan mä laittaa sen tietenkin vasempaan laitaan, mutta se ei oikein toimi siellä. Ja mitä sillä Kötsellä oli ikää? 24 vai? Joo. No jos tota, jos Herrera poistuisi tosta, ja me nostettais tota Kötseä vähän ylemmäs CDM:ksi. Onks tää nyt sit liian hyökkäävä formation? Ehkä, mutta tota, en mä tiedä kuinka paljon se vaikuttaa simuloidessa. Mä nyt mokasin tossa vähän siinä mielessä, että tota, no ei voi mitään. Entinen ihmelapsi Mario Götze saapui kuitenkin Arsenalin paita. Otetaan Ramsin reserveihin. Ja näin. Mun täytyy myydä nyt lisää keskikenttiä jatkossa. Toi oli moka periaatteessa. Että tota, vähän turhaa rahan käyttöä melkeinpä. Mutta ainakin Mario Götze on nyt Arsenalissa. Eihän sitä tiedä, miten se lähtee tosta kehittymään. Mä en tiedä yhtään, mikä sen potentiaalisen carrierissa on tai mitään tällaista, mutta tota,
Saa nähdä. Ei ole treeniä vielä, vaan nyt on Burnleytä vastaan peli. Olisiko tämän jakson ties kuimones voitto putkeen? Ois kyllä kova, ja tää on kotipeli, ja kyllä tää niinku voitto pitäisi olla. Nyt on ykkösjengi myöskin niinku valittuna, eli oikein laitettu neki, ja onks Burnleyllä ketään sen niinku erikoisempaa pelaaja? Keensellä varmaan on vielä, elikkä joo, Keen löytyy. No ei mikään älytön kokoonpano. Ja Heat on myöskin kovan kauden pelas, mutta siltikin. Tää peli päättyy 1-0 Oxlade Chamberlainin maali, ei mitenkään erityisen maaleissa peli, mutta ihan riittävä kuitenkin. Että kyllä meitsille niinku tollanen 1-0 voittokin kelpaa, että jokainen piste on tärkeä. Mutta sitten on Redingiä vastaan Emirates Cupia, tai on Emirates FA Cup nimellä toi oli, mutta kuitenkin. Edelleen 6,5 miljoonaa tarjoa Southampton, jos te ette niinku pysty tuohon mun pyyntöön vastaamaan, niin älkää tarjotko ollenkaan enää jatkossa, että ei kiinnosta, ei vaan oikeesti niinku kiinnosta, ja joo, ei ollut sit mitään enää uutta. Toi Kötsen hankinta oli vähän moka, sen mä myönnän, mutta no ei voi mitään, että turhaisen perään niinku enempää on itkeä, mutta voitais pistää Kötse tänne treeneen, että kehittyisi vaikka vähän enemmän, otetaan se tämän iWobin tilalle, tai ei kuitenkaan niin nuori jo, että mä en tiedä kehittyykö tästä loppujen lopuksi mitenkään älytöntä missään, vaan tämä on 20V sinänsä jo, ja 7-7 overall ei vastaa ihan tarpeeksi oletuksia. Tämähän oli JJ Okochalle, itse legendalle jotain sukua, mä en nyt tarkalleen muista mitä, mutta sukua joka tapauksessa. Kötse tohon noin ja tuolta vaikka vähän driplausta. Driplausharkkoja simuloidaan nää totta kai niin kuin, no itse asiassa ei voi sanoa, että aina, koska välillä me pelataan myöskin noin, mutta kuitenkin CCDB ja D on tulokset tällä kertaa. Tää tammikuu on vähän nyt tylsä, kun mulla ei oikein budjettia silleen, että millä ostaa. Kötse ostettiin ja se oli vähän niinku moka. Et kohta päästään tammikuun loppuun. Tässä on tää Redingia vastaan tää peli ainakin. Onko tammikuussa yhtään valioliigapeliä vielä? Tsekataan se kohta. Ja Ramsey pyytää edelleen lisää palkkaa tuota vasemmasta yläkulmasta, että niinku palkkaan liittyvä yhtiö. Varmasti se on just se, että se pyytää lisää palkkaa, mutta sehän ei onnistu. Ja joo, niin kuin näette tästäkin tulee, en mä jaksa lukea mua ei kiinnosta niinku Ramseyhin liittyvät jutut juurikaan tällä hetkellä. Et nyt vaan pelataan tää cup, eli toivotaan, että tästäkin tulee voitto. Tää ei oo ehkä niin tärkeetä FA Cup, mut toisaalta just Arsenalin kokoiselle seuralle. Iso seurahan se on, mut se ei kuitenkin niinku tällä hetkellä valioliigasta kamppaile ehkä niin täysin, ainakaan tässä carrierissä, niin cup-menestys olisi tavallaan tärkeetä. Ja tää tuleekin 2-0 voitto Auba sekä Pellerin iskee maalit. Ihan hyvää settiä. Ja nyt voitais pistää jo se Jimenezkin takaisin tohon mun ykköskokoonpanoon, että eiköhän se ole jo aikakin. Mennään tästä tammikuun loppuun ja sen jälkeen on aika päättää tää jakso, että niin kun onnistunut jakso pelejen puolesta. Tulokset oli loistavia tässä jaksossa. Kötsen hankinta oli ainoa moka meitsiltä, että Mustafi tonne vaan. Ja täältä oli Jimenez tilalle Mustafi totta kai penkalti, missä reserveissä kuitenkaan viihdyt. Otetaan täältä pois vaikka Lucas Perez. Ei, otetaan sittenkin tää, otetaan vaikka Jack Wilshere. Kyllä mä niinku yhtä vaihtohyökkääjää tarviin silti. Et jos vaikka tyylin Kane tai Auba loukkaantui, niin pystyis niinku kesken pelin vaihtamaan. Mutta tammikuussa tuskin tapahtuu enää mitään, mutta mennään ne vikat 10 tuntia silti, että niinku varmistus tulee vielä sille, että ei mitään erikoisempaa tapahdu. Et Watfordia vastaan tää viimeinen valioliigapeli tässä jaksossa. Watfordin viimeiset 3 peliä, kaikki 2-2 tasapelejä, näyttääpä toi oudolta. Watfordilla on Niang ja Kabasele Amrabat, eli ihan perusmateriaali. Tom Cleverley myöskin entinen lupaus. Tää peli päättyy 2-0. Oxlade iskee taas kerran, niin Oxlade tehnyt kyllä hyvään tahtiin maaleja tässä jaksossa. Tom on kyllä tyytyväinen. Kuka sitä maalipörssiä muuta johti? En nyt jaksa tsekata, että tästä ei pääsekään. Hugo Lloris siirtyi kuitenkin City 50 miljoonaa, niin kuin tammikuun isoin siirto. Coutinho Barsaan 38,5 miljoonaa, mutta varmasti myöskin joku pelaaja lähti toiselta, ei se niin kuin noin halvalla voi lähteä mitenkään. Ja myöskin toi Sokratis 33,5 miljoonaa Juveen. Peres siis tulee offeri, se ei ole enää myynnissä valitettavasti, koska luovuin jo Giroudista, niin ei kiinnosta Peresi myynnä, vaikka se onkaan tyytyväinen niin kuin millään tavalla, mutta siltikin. Et varmasti Peres tulee lähtemään, mutta niin kuin ajankohta on kesä eikä vielä tammikuu. Et kesällä kun on taas enemmän budjettilla isompia siirtoja, ja voitais ehdottaa niin kuin jatkossa uusia ostoksia tuonne kommentteihin, mitä mun pitäisi ostaa niin kuin kesällä. Meillä on ensi jakso, me mennään kesän siirtomarkkinat, tai no ei nyt kokonaan varmaan, mutta kuitenkin. Nämä vikat tunnit ei ole mitenkään kauhean mielenkiintoista. Musta tuntuu, että tähän on aika päättää, tai no oikeastaan tsekata vielä tässä samalla, että niin kuin mitä eri valioliikajoukkueet on ostaneet. Keinis tulee vielä offeri, ei kiinnosta. Tosi iso tarjous Dortmundilta, ei silti kiinnosta, että Kane ei ole myynnissä tällä hetkellä oikeastaan millään summalla. Ja toi. Niin, piti vielä tää tsekata, että mitä muut valioliigajoukkueet on ostaneet, jos on jotain niinku isompaa kalaa lähtenyt suuntaan taikka toiseen.
Stoke ostanut Jakoevin 23,5 miljoonaa, Tottenham osti Oritsi ja myi Lorisin, Manu ei tehnyt mitään. No, niillä on kova jengi jo valmiiksi. City osti Adrianin, Lorisin, Keenin sekä Agirin, eli sieltä poltettiin rahaa. Ja Poole myi Oritsi ja Coutinho, että Poole oli tänään niinku myyvä joukkue. Palaillaan tästä, Chelsea osti Brooks ja Chaplinin, niin palaillaan tästä ensi jaksossa, että tää jakso on nyt tällä kertaa tässä. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmees tykkäysnappia ja tilaa mun pääkanava tosta ja toinen kanava tosta. Tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityttö videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!